No. Police, yeah? I'm telling you! Fuck the police, man! Fuck the police! Ansia töitä, valvottuja öitä, viikkoja tiellä saaras valtiailla. Silmien aina, unihanna laina, rikkamies, mikä pitää miehen tiellä. Niin vittu me on omaa synnyttäjästä. Päivää! Täällähän on raatikoulu. On kyllä poikia nyt, että voi vaan valita. Tuolla vähän pienemmällä porukalla vaikka tonne autoon. Ei tässä tällaista raatia tarvitse. Joo, ei mä tarvitse raatia. Katsoksia tuo pyörän. Katsotaan se kohta. Onko toinenkin huoltaja? Pakki poukkou. Joo, tulkaa vaan. Huoltajien on ihan hyvä olla. Vittu. Meillä on Valtteri peruslauantai. Ei kun vittu maanantai. No, laatuun sinne. Vittu kun kysyy, että mikä mun mopo, missä mun kenen mopo? Tää on tullut tuolla pyörällä. Täältä tuli minun mopo. Miettikää niitä Maijan niinku entisiä värityksiä, niin siinä oli ennen sitä kumpaa. Valtteri elävää kanssa. Mie en meinannut, että ikinä tappaa. Ei ookaan. Mie en meinannut, että ikinä. Onko teillä mitään käsitystä, että kenenkä nimissä tää nyt on vai onko kenestä? Siitä ei ole papereita, että niin se on ollut, katsot, se on ollut tuolla yläperällä, niin varmasti poromiehillä aikoinaan rekisteröissä. Aha, niin. Ja sitten sen jäljestä sitten niin tämän kaverin, miltä me ostimme, niin se on ostanut sen sieltä niiltä poromiehiltä ja sanoi, että siitä ei ollut silloin paperia. Joo. Mutta toki, että jos sen haluaa, niin saahan sen ilmeisesti jollakin toisella, että se saa. Sehän pitää niinku varmaan katsastuskonttorille Me menen, että me laitetaan siihen kaikki valot ja peilit ja vilkut ja kaikki tämmöiset. Tai sitten joskus olisi kävit katsastamassa. Niin, sitten katsastuskonttorille ja sittenhän se on mahdollista saada kilpiä. Tunnelmat on jännittyneet. Mikan mopo seisoo tuolla ja toivottavasti ne ei huomaa sitä. Mika is fucked up. Kuva tuo. Kuva tuon. Niin, tämähän on se projekti. Se on nyt tuo niinku projekti. Mutta se, että se on joku yllätys sinulta. Mistä ne vaihoi siihen, kato me sain niin purin moottorin tuosta, mikä sain Ja kaasarit. Kaikkea hankista. Jäi talvena se mopokortti, loppu ne pelit. Nytkin se on vain kerran kuukausi, että meillä on sen tämän kuun puolisella, niin saattaa aittua.
Ja sitten omaa vuonna tällaisen ajokokeessa. Joo. Mutta katsotaan nyt, jos se saa sitä. Joo. Ei Se oli sitten. kyllä jännä, kun sitten nauramista. Ei korttilaskuja ja kaiken maailman muuten korttilaskuja. Ei ole Niin, joo. Tästähän pitää kirjata sellainen valvontailmoitus. Mites lähetetäänkö me postitse vai? Jos lähetetään postissa se, siihenhän tulee, se löytyy se rungonumero. Se, että mikä pyörä se on ja missä tilanteessa ja koska se on ollut liikenteessä. Olispa mankila täällä kuule, niin olis vähän houkkuut ihmeessä. Oo, mikäs mopo tämä on? Honda Manki 88 vakio, ei oo viritetty ja sitten... Sulla on vielä saatana Jesari ja se vitu kilven päälle siinä, että siitä on poistunut 2 ensimmäistä kirjaa. Mikä tuo putki tuossa on? Se on vakioputki. Se oli siinä silloin, kun me ostettiin sen. Niin se oli. En tiedä mikä se on kuitenkin tiedän, ei hyväksytty ei hyväksytty. Se ei vaikuta tehoihin. Niin se ei vaikuta mihinkään. Se ei vaikuta muuta kuin siihen kyyhtyyn. Se ei vaikuta mihinkään muuhun kuin siihen, että se kulkee 100 Se vitu poliisiklipi, jossa se vitu mopojon ajaa 70 siihen tutkaan ja sen jälkeen se ajaa vittu 20 se vitu nappirööti säetty päin helvettiä, niin se oli silleen, meni sinne, vittu kun se kysyi, että onko sulla nappirööty tuossa? Mitä siellä värkkäsit tuossa sitten? Mie näitä ketjuja tai näitä vitu johtoja, kato mitkä menee tonne vitu niinku tonne taunnon taakse ja tälleen. Jumminkin. Joo, hyvä niin. Kaikki pojat ottaa nyt vähän oppia sitten, niin, että on mitä vaan tapahtunut, niin olette tarkkana liikenteessä ja kypärät on aina päässä, kun ajatte mopolla tai kevarilla tai mönkijällä, mihin teillä ikinä se kortti riittää. Ja aina on rekisteröity ja vakuutuksessa oleva vehje, eiks niin? Joo, totta kai. Niin, vakimopoja ja opokortit ja ajetaan vaan selvinpäin ja eikö niin? Teillähän on ne aina kunnossa tai On. hieno homma. Hyvä käse. Terve käy. Tuliko sakko? 120 €. 120 €! Ja sitten vielä verot päälle. Tuliko verot? Tulee. Vakuutusyhtiö rankaisee siitä, kun meillä on nähnyt ilman vakuutuksia tuolla, niin sieltä tulee vielä lisää. Paljon ne oli En tiedä, mutta sakot oli 120 €. Vaan. Mut sitten ne vielä ne... Ne sanoo, että Heippa. ne jätti sen minun karkuun lähdön kokonaan pois siitä huomioimatta. Ne antoi sen verran armoa, että ne jätti sen karkuun lähtemisen kokonaan pois. Siitä me ei sano ollenkaan sakkaa. Me saan pelkästään se rike. Nyt tutka ei verkeä. Menee Mika, menee. En vitus, niin jaksa ottaa sakkoja. Tai yritetään äänestöltä. Kun eilis pois oli ihan mukava, mutta niin sanoo, että saatu villat kiinni kaikki on hyvin. En jaksa ne ruskaa. Tää tänään paikkaa housuun. Saitteko kuvia? Joo. Meillä tuli video Videolle kai. Ja arvas. Oi nyt tekee. Kenen derpi tuo on? Saatana mopoa tuolta alkaa. Oliko sulla mennä viereen? Oliks vielä jotakin ongelmaa? Tuossa keskimmäiset tulossa asuu ennen poliisin. Sitten Paljon ne verot on? en tiedä, kun siis en tiedä saanko me verot vai niinku vakuutusyhtiöltä rangaistussakos. Rangaistus maksan siitä, kun meillä on ilman veroja. Eikä vakuutus. Se ei oo paljon. Ei saa. Kyllä se yli 200. Mie laitoin tuolleen maistorin, Nikki Seronen kysyi, että paljon siinä saat, niin mitä mie laitan siihen? 120 € plus vero. Niin. Tai 120 € plus niinku... Ajo-oikeudet ajamisesta. Niin ja sitten siihen pistät siihen, että 120 € plus sitten rangaistusmaksuvero vakuutusyhtiö. Mutta se tulee olemaan se rangaistus vakuutusyhtiöltä tulee olemaan ehkä 150–200 €. Oliko se ei kun saavatan On törkeä linjat ja vaarautuminen, törkeä ylinopea, ja 160 €. 120 € saako se paskat, ei saa yhtään. Se on hyvä mopo. Hyvä mopo. Hyvä mopo. On hyvä mopo.